Moi, olen Salah, 30-vuotias. Olen syntynyt Irakista. Olen linja-autokuljettaja Koskilinjalla. Olen töissä paikallisessa liikenteessä. Työvuorot ja reitit ovat vaihtelevia. 3 eri vuorotöitä. Aikaisemmin aamuvuoro, päivävuoro ja iltavuoro ja harvemmin yövuoro. Olen saanut koulutuksesta perustiedot ja taidot, mutta työn kautta olen saanut kokemusta. Suosittelen tätä alalla hakemaan koulutukseen. Löytyy tällä alalla Oulussa sekä muualla Suomessa töitä. Osaa. Kaikki on mahdollista.